anarkista ja alkaa pelätkö. Tämä meidän järjestelmälle ja järjestelmän ja uskomuksemme on täysin mätiä. Ja ne orjuuttavat meidät täysin keinotekoiselle saisselle. Mutta ette ole kyllä yksin sen kanssa. Kaikki me olemme näiden uskomustemme uhreja. Mutta teitä kuunnellaan. Me kuuntelemme niitä teitä. Kansan muisti on ehkä lyhyt, mutta me emme unohda. Emmekä anna anteeksi. Emme niin kauan kuin hulluus jatkuu, ei kukaan ole pahoillaan siitä. Me olemme anonyymit. Tämä on viesti niille, jotka ovat vallassa. Me kokkaamme ruokanne, kuljetamme roskanne ja rakennamme yhteisenne. Ajamme ambulanssinne ja vahdimme teitä, kun te nukutte. Joten älkää haastako riitaa meidän kanssamme. Maailma on jo alkanut muuttua, mutta teitä kaikkia tarvitaan. Jokainen meistä haluaa parempaa. Moni ei vielä ymmärrä, mistä kurjuus edes johtuu. Kaikki tarvitsevat rakkautta ja välittämistä. Katsokaa ympärillenne. Jakakaa teoksenne ja tietonne. Antakaa toisillenne lämpöä ja ymmärrystä. Olkaa tietoisia ja läsnä. Kukaan ei välittänyt kuin 4-vuotias tyttö vaan se kaupungin autojen joukossa. Kaikilla on niin kova kiire. Kiire ja stressi on empatian vihollinen ja valtaa pitävien työkalu. Tänään alkaa projekti Mayhem. Tänään alkaa projekti Mayhem. Älkää kuunnelko mediaa, älkää edes Yleä. Yle on puolueellinen, aivan kuten Aamulehti ja Helsingin Sanomat ja kaikki globaalin media-imperiumin omistavat työkalut. Etsikää tietoa useasta lähteestä. 12. joulukuuta maailma tulee näyttämään jokaisen silmin hyvin erilaiselta. Silloin salaisuudet paljastuvat ja mätäpaiseet saavat tuntea nahoissaan koko kansan raivon. Tai sympatian. Te itse päätätte. 21.12. valloitetaan eduskunta rauhanomaisesti. Emme halua taistella. Haluamme, että päättäjät ovat tietoisia kansan tilasta. Teille annettiin aikaa, mutta ette kuunnelleet kansaa. Ette kuunnelleet toisianne. Ja nyt koko maailma on katkera ja kärsimyksissään. Me olemme anonyymejä, emmekä unohda. Me emme anna myöskään anteeksi. Olemme rakkauteen ja välittämiseen, avoimuuteen perustuva vastarintaliike. Etsikää projektista projekti Mayhem 2012. Etsikää Tyler ja etsikää Fight Club. Etsikää Anonymous. Te kyllä löydätte meidät. Olemme jo täällä. Olkaa valmiina meihin ja liittykää. Hyvää illan jatkoa teille kaikki hyvät tamperelaiset. Te mistä ikinä olettekaan tänne saapuneet. Kiitos.